Morjes vaan kaikille taas. Elikkä joo, se olisi nyt sitten Video Unboxer Season 2 episode, osa numero 5. Jees. Mä asettelin tohon valmiiksi laatikot sillä lailla valmiiksi, että niin kun mä alan niistä unboxaamaan, että päästään sellainen pidemmittä puhetta itse asiaan vai mitä? Yes sir! Eli, wow! Siinähän on. Siinähän on laatikot valmiina sitten. Annetaan, että pistetään se näin suojaan. Että ei varmaan kukaan näe. Voi vittu, ne näyttää kyllä niin keltaiselta. Eli saatana mainstreami vitu Esseltä keltakantiset filmit. No niin. Eli Puppet Master Charles Bandin näitä Full Moon tuotantoa. Joo, kaikki varmaan on nähnyt ensimmäisen Puppet Master -elokuvan ja tämähän on leikattu versio aika paljonkin sitten. Ja tämähän mulla oli jo hyllyssä, eli se on tuplakappale, ei sitä sen enempää. Jos joku haluaa ostaa, niin saa tarjota. Sitten meillä on tässä joku tämmönen Eric Robertsin filmi, Beverly D'Angelokin siinä on, Slow Burn, no joo. Mikäs tää tämmönen filmi sitten on, JK16, joo, tää on joku tämmönen rikoshomma, en mä tiedä, mutta niinku joo. Hetkinen, pistetään nää eri kasaan, tuplat eri kasa, joo, mennään eteenpäin. Sitten on joku tämmönen Distant Thunder, No okei, siinä on kyllä tää John Lithgow, joo, sehän on aina hyvä äijä, se on parhaimmillaan elokuvansa Cliffhanger. Ja sitten mun yksi suosikki, niin Harha luoti, jos et ole nähnyt, Ricochet, missä on Denzel Washington myös, niin se on huippufilmi, tota en ole nähnyt, ehkä se pitää sitten katsoa pelkästään John Lithgowin kanssa. Sitten tässä on joku tämmönen Fight with Fire, joo. No, siinä on toi Virginia Madsen, niin tää on näitä tämmösiä thrillerihommia, mitä tehtailtiin tälläen. Ai jaa, tää oli 86, eli se on aika varhaista tuotantoa. Tosi tuttu nimike on aina ollut videovuokraimassa toi Fight for Fire, and Fight with Fire ja videodivareissa, whatever. En oo sitä ikinä kummemmin kiinnittänyt siihen huomioon. No, tää vähän masentaa, siis varmaan kuulette mun äänestä, mä en ole kauhean innoissaan näistä Esselten keltakantisista, koska täällä ei se oo mitään, täällä on just tämmöstä vitu paskaa, kuuhullut Nicolas Cage, okei, onks tää Moonstruck? No joo, Nicolas Cage, hän on aina kyllä niinku tämmönen mielenkiintoinen näyttelijä, hän osaa hyvin näytellä hullua ja vaivaa niinku tämmöstä mielenvikaista henkilöä kyllä, mutta joo. Cher ei kauheasti houkuttele, eikä toi nimikään, joten niin kuin masentunut unboxer jatkaa nyt etsintäänsä. Se Top Gun! No niin! Joo, Top Gun, mutta niin kuin, en mä tätä VHS:ltä halua katsoa. Mä haluan katsoa tämän Blu-raylta sillä lailla, että siinä on kunnon DTS-äänet ja semmoitteet. Mutta niin kuin, joo, vittu, tää ei ole elokuva, mikä ei noin niin kauheasti esittelyä kaipaa. Että siis siinähän on amerikkalaista militarismia ja asevoimien ihannointia parhaimmillaan. Ja ihan viihdyttävä elokuva. Skandaali. No niin, tässä voisi olla ehkä tissiä tässä filmissä. Joo. John Hurt, joo, paljasta persettä melkein kannessa. Joo. En tiedä tästäkään yhtään mitään. Pistetään se skannattavat. Sea of Love, Al Pacino. Joo. Varmaan ihan hyvä filmi. En vittu, oon mä tän nähnyt joskus, mutta niinku siis kuitenkin tää on just semmoista kamaa, mitä niinku VHS unboxeri ei kauheesti niinku jaksa takertua tämmösiin. Seuraava. Priisille morsia. No niin, no tässähän on hauska filmi kyllä. Coming to America, eli Eddie Murphy ja John Landiksen ohjaama filmi vuodelta 88. Tässähän on monta hauskaa juttua, eli siis tässä on melkein sama tiimi tekemässä kuin Trading Places, joka on yksi suosikki komedioista, niin kyllä. Tämä ei ole niin hyvä kuin Trading Places, mutta niin kuin kyllähän tässä hetkensä on. Kaikki on varmasti tonkin nähnyt, joten ei jaksa siitä jauhaa sitten. Siitäkään sen enempää. Sitten tässä on meillä joku tämmönen Keskien uhrit. No niin, nyt näyttää jo vähän enemmän unboxerin materiaalilta. Eli Paholaisen pesäksi. Joo, koulu joka muuttuu. Olisikohan tää joku slasher-meininki. Joo, en tiedä tästä elokuvasta mitään, mutta niinku sen nimi on Midnight Offerings. Ja vähän tämmönen saatanan paljon vihjaava kansi, mikä ei ole ikinä huono asia.
Mitä vittua? Distant Thunder, mutta mä kävin tän jo läpi. Ei saatana, täällä on kaksi Distant Thunder. Oi persessuti. Ei jaksa, ei. Mitä vittua? Victor Peavy. Tää on tää Peavy Herman. Ja siis vittu, mikä vittu tää ei ole? Mä en ikinä nähnyt tän yhtään filmiä. Mä oon nähnyt paljon tästä klipsejä esimerkiksi YouTubessa. Mutta niinku, tää on ilmeisesti joku suosittu lastenfilmiä äijä niinku 80-luvulla ollut tää Peavy Herman. Ja se aina näyttää siltä, että vittu se varmasti nussii pikkupoikia ja pikkutyttöjä. Niinku. Se on niin pervon näköinen pikku perversi tää Peavy Herman. Niinku. Siis miettikää sitten seuraavan kerran Peavy Herman -fanit, kun kattelette sitä. Niinku VHS Unboxeri sanoi näin, että niinku, se on ihan varmasti pedofiili. Sitten hei, meillä on John John Hughesin filmi Weird Science. Tämähän on klassikko komedia, missä nämä kaksi jätkää tietokoneella tekee tämän naisen ja sitten tapahtuu kaikkea hauskaa. Tästä on kyllä miljoona vuotta, kun mä oon tämän viimeksi kattonut. Ja tästähän on tehty TV-sarjakin ilmeisesti. Se on se, no joo, en mä muista. Mutta niin kuin kuitenkin se muistaakseni oli varsin viihdyttävä elokuva. Sitten meillä on Mel Gibson ja Goldie Hawn elokuvassa kuin Lintulangalla. No joo. Mennään vittu, oikeesti vittu. Mennään nopeasti niin mainstreamin ohi kyllä. Vaihda vapaalle, Ferris. Joo, tähän on kans John Hughesin filmi. Ja hei, hetkinen. Tässä oli kans Ira Nevbornin musiikit. Kyllä, joo. Joo, hei, tässähän varmaan kaikki on Vaihda vapaalle Ferriksenkin nähnyt. Mutta niin siinähän olisi jo tommonen John Hughes elokuva-ilta paikallaan. Varsinkin jos siihen perään lisätään Vauhdilla Chicagoon, missä John Candy ja Steve Martin on varsin hauska parivaljakko tässä road movieissa, missä nämä kaksi sälliä matkaa sitten kotion lomille sitten niin kuin halki Amerikan, koska lentokoneet ja kaikki on myöhässä, kun on saa jouluksi kotion. Mutta niin kuin, tämähän on hauska filmi ja tämä on niin kuin semmoinen yksi lapsuuden suosikki, ja mä vieläkin tämän katon säännöllisesti aina. Ei nyt mitenkään niin paras elokuva, mitä maailmassa, paras komediakaan, mitä on maailmassa tehty, mutta niin kuin jotenkin semmoinen kovin sympaattinen filmi, mikä niin kuin aina jaksaa niin kuin viihdyttää sen kestonsa ajan. Niin jos ette ole nähnyt, niin suosittelen erittäin lämpimästi. Planes, Trains and Automobiles. Kerrankin muuten suomenkielinen nimi Vauhdilla Chicagoon on paljon parempi kuin alkuperäinen englanninkielinen nimi. Törppö. No mikä vittu? Mikä vitun törppö tää nyt sitten? The Jerk, eli siis onkos tää, joo, Ray Walston, joo, eli komedialla mennään, joo. Mä sekoitin sen ensin sen Steve Martinin elokuvaa, missä on vähän samankaltainen nimi, mutta niin kuin en oo, ei se ollut se. Mutta joo, hei, hauskan näköinen filmi se silti on. Sitten meillä on taas Eddie Murphy ja hei Richard Pryor, Harlemin yöt. Hei, mitäs? Voiko olla tämmönen kasarikomedia, mitä mä en oo ikinä nähnyt? Siis on kyllä kuullut, mutta en mä oo kyllä muistaakseni ikinä nähnyt tätä elokuvaa. Harlem Nights, kekähän tän on ohjannut Eddie Murphyn ohjaama, okei. Okay. Joo, toi on jotenkin jäänyt vaan niinku täysin off-radar mulla kyllä tämä filmi. No mutta hei, nyt ollaan päästy tästä keltaisesta laatikosta eroon, joten mennään tähän huomattavasti mielenkiintoisempaan laatikkoon. Oi, kylmä huone. No niin, VTC-videon pojat esittää taas tämmöttä joku kauhuvilmi. Joo, näyttää jännältä, kylmä huone. Sitten meillä oli VTC-videon Changeling -vaihdokas. Tämähän on varsin hyvä kauhupätkä sitten, kyllä. Eli tässä on George C. Scott ja se on jotain tapahtunut. Mä en kauheasti muista, mikä tässä oli se juttu, mutta niin kuin hyvä filmi se on. Ja siis hetkinen, tämähän oli jo hyllyssä kyllä toi. Mutta vaan se keltakantis. Oi, slit his atomi vittu hirviö, malauta, siinä on kovaa kamaa, voi perkele. Tää on niin kovaa kamaa, että tässä on FBI-varoituskin kannessa, että you must be protected. Joo, eli siis, eikö se oli tässä niinku nauhan alussa, mutta niinku tässä lukee pienellä jotain, että tää on niin kauhea, että niinku kannattaa suojautua slitistä. Joo. Ei tääkään nyt sillain ihan vaivaksi asti tuu kyllä niin kuin nykyään enää vastaan, vaikka aikaisemmin tää oli tosi niin kuin semmonen yleinen kasetti esimerkiksi Kirppiksellä
tai divareissa. Ja yhdessä niin kuin Rotor Poliseforcen kanssa, mikä mulla on tuolla jossain, mitä mä en nyt on se tuossa suoraan varmaan edessä, joo. Niin yhdessä Rotor Poliseforcen kanssa, niin kuin nää on ihan killeri, Mistar, Spuke-leffa, niin kuin kaksitko kyllä, että niin kuin suosittelen. No, varauksin, mutta niin kuin kuitenkin, onhan Slithis nyt aina Slithis. Se oli niin hyvä, että meillä oli juhlajätkissäkin. Meillä oli Slithiksen juliste siellä seinällä. Joo. Sitten hei, tuplakappale on tästäkin, Poppea, maailman isorintaisin nainen. Mä en ole ikinä tajunnut, mitä tässä kannessa tapahtuu. Eli tässä on niinku kaksi kääpiöä, joka pitää tämän muijan tissejä niinku tollain pystyssä, jollain tommosia kepillä. Joo, mielenkiintoista. Joo, tässähän oli paljon tommoista tosi typerää huumoria ja bylsimistä kyllä. Olen nähnyt tämän jopa peräti elokuvateatterissa. Maailman sensaatio nyt videona. Maailman isorintaisimman naisen tosi rohkeat erottiset seikkailut. No. No, okei. Okay. Kuulostaa hyvältä. Mutta tuplakappale, pistetään tuplakappale hyllyyn se. Sitten, Circle of Fear. No niin, siinähän on tämmönen neito siinä vähän vähissä pukeissa pyssyn kanssa. Ai, hyvä. Hyviä kuvia. Näyttää todella kovalta aktion elokuvalta. Nice. Ja varmasti on ylähyllyäkin tässä. Laitetaan se tohon sitten, joo. Sitten hei, oi, kunnon kyydit, malauta, nyt on hieno kansi. Nyt on just, tää on just sitä aitoa kasarifiilistä, mitä odottaa näkemänsä, kun ottaa kasarikomedia VHS:n käteensä ja katsoo niitä kansikuvia. Tää on just sitä matskua, millä niinku huijattiin skidit vuokraamaan elokuva sitten niinku perjantai- tai lauantai-iltana. Asia meininki. Eli tässä nyt selkeästi on, siis enhän ole tätä nähnyt, mutta niin kuin selkeästi tässä on kysymyksessä tämmönen joku teinikomedia sitten. En jaksanut lukea takakannen. Oikea naurulihasten piristysruiske. Opiskelija huumoria vailla verta. All right. Uskotaan, kai se on pakko uskoa. Kaliberi 44, joo hei, tämä on jossain aikaisemmassa videossa käsitellyt, eli siis tämähän löytyi jo hyllystä, kyllä tämä elokuva, että jos jotakuta kiinnostaa, niin tässä olisi suurkaupungin nopein kyttä, hienolla Magna-filmin VHS:llä, ei todellakaan mikään kauhean yleinen kasetti, että italialainen poliisitoiminta. Jaha, Dark Mission, Christopher Lee. Löytyy tämäkin hyllystä. En ole vielä katsonut, vaikka se siellä on viettänyt jo useamman vuoden, mutta eihän näitä kaikkia ennätä katso. Vai oikeastaan onkohan mä tämän katsonut? No, en tiedä. Ehkä se, jos mä oon sen katsonut, se varmaan kertoo jotain siitä, että ei kovin mieleenpainuva elokuva. Toisin kuin Don't Answer the Phone. Oi, vittu. Video Nasty. Kielletty Englannissa aikanaan takavarikoitu videovuokraamosta. Ja myös meilläkin kokonaan kielletty tämä VHS. Tämä on niin raaka filmi. Mutta se, mitä tästä niin kuin oikeastaan eniten jäi käteen, on se, että niin kuin tässä on tosi paljon naisiin kohdistuvaa tämmöistä väkivaltaa, kuristusta ja lyömistä, niin kuin, ei mitään niin kuin kautta gorea, mutta niin kuin hyvin tämmöinen sleaze-meininki on tässä elokuvassa. Että jos semmoinen niin misogynia kiinnostaa, niin tää on varmasti sinulle sopiva elokuva. Kyllä. Tää kyllä tarvis katsoa uudestaan. Tää on muistaakseni just julkaistiin Blu-rayna. Kyllä. Mutta niin kuin, kyllähän tämmöisen elokuvan oikea formaatti on nuhjuinen VHS-kasetti, vai mitä? Oi. Sitten meillä on täällä Pakoviidakosta. Tääkin löytyy jo hyllystä. Ja vittu mikä ase. Siinä on kyllä niinku todella niinku järeitä tykkiä. Tää on ilmeisesti Wait a minute. Hei, eihän mulla tätä oo. Mä sekoitin siihen toiseen vihreäkantiseen filmiin. Olisikohan tää oikein peräti joku tai filippiiniläistoiminta? Ainakin tää äijä on niinku aina niissä filmeissä. Näistä niinku tekijöistä ei nyt ikinä ota kukaan selvää. Ne saattoi olla semmosia aliaksia, mitä ei lue edes missä. Mutta niinku kansikuva on ainakin hyvin houkutteleva. Oi. Saamarin perkele. Mennään eteenpäin. Hei, tää mulla oli tämmönen tosi halpa komediakasetti ja löytyy jo jossain laatikossa tämmönenkin on. Ei mitenkään haluttu eikä niinku kukaan halua katsoa eikä omistaa sitä. Nyt niitä löytyy onneksi tältä pojalta kaksi kappaletta. Sitten meillä on joku tämmönen kehän kovin kundi, saatana. Joo. Vauhtia, toimintaa, huumoria kuin Rocky ilman sääntöjä. No joo.
siinähän sitten on kaikkea. Jumalauta, tässä on taas niinku, on kyllä taas paljon tekstiä. Tää on tässä tätä samaa CBS Fox-sarjaa, missä on toi Imperiumin vastaisko ja suoraa toimintaa. Chuck Norris-elokuva julkaistu, eli siis tää, mä en osaa mitään muuta kertoa kuin tää paljon tekstiä sisältävä takakansi julkaisusari. Oho, K-18. Noni, tough enough. No joo, kyllähän toi ihan semisti vaikuttaa kyllä kiinnostavalta. Joo. Sitten meillä on tässä paistinpannon murhaajat. Joo, eli Paul Bartelin elokuva, eli siis sama tyyppi, mikä on ohjannut Death Race 2-tonnisen. No joo. Ai saatana helvetti, joo, en tiedä kyllä mikä tässä on niin kuin yhtään meininki, että niin kuin ilmeisesti joku tämmönen vähän härskimpi komedia tässä on kysymyksessä, ainakin natsia näyttää olevan tällä, ja valmistuvuosi on 82, ihme että se on julkaistu tällään oikein showtimeina, koska niin kuin tästä vissiin taitaa olla se vihreäkantinen Euroopan Vision julkaisu, mikä on huikeasti varmasti harvinaisempi, mutta en ole kyllä ikinä nähnyt tätäkään kasettia missään, että ilmeisesti kyseessä on kuitenkin ihan haluttu film. Jees. Ui, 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 nyt on kyllä kansi. Monster Truck, niinku perkele. Siinä on, niinku, siinä on testosteronia niinku, niin paljon enemmän kuin laki salli. Kun aseet ja laki ovat voimattomia, on enää yksi ase jäljellä. Onkohan se sitten Monster Truck? Joo. Monster Truck on mahtavaa tekniikkaa ja täyteen ladattua dramatiikkaa. Okei. Okay. No joo, ei kai siinä mitään. Rolling Vengeance on elokuvan nimi ja siis varmasti niin kuin isoja autoja ainakin on siinä. Ei todellakaan, en ole aikaisemmin nähnyt kyseistä kasettia missään, joten niin kuin, voi ehkä olla jotenkin te harvinainenkin. Jo. Sitten Bad Roy King. Siinähän on Lee Van Cleef, James Mason. Ja ohjaus joku dude nimeltä Gene Martin. Joo, tää saattaa olla vähän vanhempaa westerniä sitten. Ja mikäs tää tämmönen? Varkkinointi Viihdemesta Oy. No tää on kyllä joku ihan tuntematon julkaisija mulle kyllä. No joo, se on semmonen vilmi. En tosiaan en oo kuullutkaan enkä tiedä siitä mitään, joten suutta mä siitä mitään höpöttelen. Ja sitten meillä oli Agent Internationalin Tuhon päivät. Days of Hell. Anthony Richmond. Hei, mä oon tää joskus jo kattonut, koska niinku mulla löytyy tää jo hyllystä. Ihan tosi perus tommonen italo viidakko commando action myyhennys. Mitä näitä ne on tuhansia tehtailtu sitten jo 80-luvulla, että en tiedä. En mä kyllä kauheasti voi sitäkään kyllä kehua kyllä. Joo. Mutta! Ui, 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 ui! Rome 2033, The Fighter Centurions! Ai saatana, mä oon käsitellyt tämän jo toisessa videossa, mutta niin kuin, ei tätä voi liikaa käsitellä kyllä missään videossa. Mikään maailman määrä video ei tee oikeutta tälle filmille, kuinka loistava filmi se on. Eli Lucio Fulcin tämmönen tulevaisuusdystopia toiminta-elokuva, joka kertoo gameshowsta, missä ihmisiä tapetaan oikeesti. Eli vähän niin kuin Running Man, mutta tehty niin kuin 5 vuotta ainakin aikaisemmin. Ja siinä on Fred Williamson ja kaikki kovat näyttelijät. Joo, oi oi oi, mikä kalkkunaleffa. Kyllä, kannattaa katsoa, jos ette ole ikinä nähnyt. Ja siis, tää kansi. Niin kuin, that's the fucking shit, man. Niin kuin oikeesti. Kuinka voi olla noin hieno kansi, siinä ufoja, koloseum, laserpyssy ja tommonen futuristinen gladiaattori. Niin siis. Ja mikä siis, tuossa on 3 pistettä, onko se niin kuin Predatorkin vielä tähtäilee sitä? En mä tiedä, mikähän toi 3 pisteen funktio, mutta kuitenkin tosi huippu. Huippuleffa, huippujulkaisu ja se on niin kuin tuplakappala, että se keltä toi uupuu hyllystä, niin suosittelen kyllä ottamaan minun yhteyttä, jos semmonen filmi kiinnostaa. Sitten hei, meillä oli Belsi. Tää on ollut jo hyllyssä, tää on käyty jo läpi. Kanadalainen tämmönen vähän Scanners rip-off. Joo, se misti ihan mielenkiintoinen, mutta ei kuitenkaan osu ihan maaliinsa kyllä. Että ihan tämmönen aika tusina tuote toi kyllä on. Sitten meillä oli vielä yksi tässä laatikossa, Kadun laki. Jaaha, tää on joku tämmönen nyrkkeily, Rocky Balboa. Joo, näyttää olevan kyllä. Joo, Rocky Balboa meininkiä. Joo, siinä oli nämä laatikot sitten tällä kertaa. Ja sittenhän meillä on se osio, mitä monet aina odottavat. Eli supersäkki. Supersäkki.
Kaikki. Supersäkki. Supersäkki tulee ja tappaa, saatan. Ai ai. Ja tällä kertaa meillä on Supersäkissä vuorossa Dario Argento-elokuva. Semmonen, mikä minä en ole tässä videosarjassa vielä käsitelty. Ja se on Showtimein CBS-julkaisu Inferno 80. Oi, oi, oi. Eli tätä tosi, no siis okei, jos verrataan vaikka Death Race 2 tonniseen ja sitten siihen, mikäs mulla edellisessä oli esiteltynä Supersäkissä, niin eihän tää nyt harvinaisuudelta ole mitään verrattuna niihin, mutta kuitenkin tää on hieno kasetti ja tää on pitkään ollut mun hankinta listalla. Ja siis kysymyksessähän on elokuva, joka on leikattu videolla. En tiedä mitä siitä puuttuu, mutta sen tiedän, että se on leikattu. Ja siis kysymyksessä on Dario Argento, se on tätä Noita-trilogiaa, vai miksikä sitä sanotaan se Seven Doors? Ei kun Lucio Fulcissa oli Seven Doors, mutta niin kun tällä oli, Argentolla oli tää Noita-homma, Witches-homma. Ja onkos tää sitten, tää on vähän niinku Suspiria-henkinen jatko-osa sitten. Joo, Suspiriahan ei ikinä julkaistu Suomessa, ellei oteta huomioon Inferno-videon bootlegejä, mutta sikäli erikoinen veto, CBS:ltä, että Inferno julkaistiin Suomessa. Joo, mutta niin kun, jos nyt ihan totta puhutaan, niin eihän tää kyllä kovin kasoinen leffa ole, niin siis ihan suoraan sanottuna. Ja niin kun, eikä varsinkaan, jos tästä on niin kun, nämä nihukkaat kohtaukset leikattu. Oikeastaan ainoa mitä tästä on niin kun, jäänyt hienoimpana hetkenä niin kun päähän, on se huone siellä veden alla, missä tää muikkeli sitten uiskentelee ja sukeltelee, ja niin siellä on niitä nästöjä ruumiita, mutta se on jotenkin visuaalisesti ja ajatustasolla tosi kutkuttava. Eli sen kohtauksen takia tämä kannattaa jo katsoa. Muuta mä en oikeastaan tästä muista, mutta niin kun en siis ole mikään Argento-friikki, joten sori jos loukkasin jonkun tunteita, mutta niin kun, Inferno Argento-filmografiassa varmaan yleisesti pidetään, että sijoittuu siihen aika lailla keskikastiin, että tuskin kukaan väittää sitä miehen parhaaksi. Mutta siinä se vihdoin on. Jälleen yksi nimike pois Wanted-listolta sitten. Eli Inferno 80. Showtime julkaisi. Yes, sir. Okei, siinähän näitä nyt sitten taas oli. Ja niin mä skannailen näitä sitten ja pistän linjoille. Mulla on ollut vähän teknisiä ongelmia tuossa, kun yksi kasetti, tai mä en tiedä oliko se yhteen sattumaa tai jotain, mutta niin kuin, siis meni, on kaksi videon VHS-nauhuri on mennyt paskaksi, eli siellähän mun on paskana olevat VHS-nauhurivarastot, eli noin pitäisi viedä sitten johonkin kierrätyskeskukseen, mutta sitten kolmannekin videot alkoi reistailla, eli siis tarkoittaa sitä, että niin kuin mä en pysty skannaamaan niitä tuonne tietokoneelle, siis niin kuin rippaan niitä, mutta niin kuin, kyllä mä yritän parhaani, ja pysykää vaan kanavalla, meikä hoitaa kyllä, meikä hoitaa, no niin, ui.